תיקבע, אלא נצפי מעט, ותמיד יחתמה. Poikien salaisuus. Teistä on tullut tässä vuosien aikana ihan yksi Suomen suosituimmista tanssiorkestereista. Se, meillä on varmaan se onni, että me ei tiedetä sitä salaisuutta, jos näin on päässyt käymään. Ehkä jos meillä on joku suosio, niin se varmastikin pääsääntöisesti johtuu siitä, että meillä on oikean tyyppinen ohjelmisto. Tase, sä oot oikein vanha konkari näissä tanssiorkestereissa. Sä oot säästänyt melkeinpä kaikkia suomalaisia. Artisti ei jossain vaiheessa ollut monessa orkesterissa mukana. Sä oot oikeastaan aika hyvä kertomaan, että miksi sä haluat juuri soittaa tässä orkesterissa ja miksi tämä orkesteri on niin suosittu? No, mielestäni, mitä Matti sanoi ohjelmistosta, niin se pitää paikkansa. Eli tavallaan tässä on hienoa, kun on keskitytty tanssilajeihin sillä tavalla tyylinmukaisesti niin, että tanssitaan kaikki rytmit niin kuin ne oikeasti menee, että ei lähdetä sekoittelemaan liiaksi pakkaa, että mennään oikealla tempoilla oikeassa rytmeissä kappaleita ja pyritään löytämään semmoisia nostalgisia kivoja kappaleita, mitkä on ehkä jo joltain unohtunutkin. Yritetään herättää henkiin vanhoja kappaleita uudestaan ja toisaalta tehdä ihan uutta musiikkia, jotta taas sitten tulee myöskin uutta näkökulmaa asioihin. Monipuolisuutta. Jos luo semmoisen yleissilmäyksen tähän tanssikansaan, niin onko se muuttunut parinkymmenen vuoden aikana mihinkään? On ihana nähdä, että samat ihmiset, jotka on ollut mainitsemassa parinkymmenen vuoden aikana, niin tulee uudestaan ja uudestaan, mutta on kiva myöskin, että tulee uusia ihmisiä lavoille ja katsomaan tätä uutta kulttuuria, löytää ikään kuin uudestaan niitä samoja ihania asioita, mitä tässä kesäisessä lavakulttuurissa on. Mitäs, Matti, onko Pekka Niskan pojat suunnittelemassa jossain vaiheessa jotain uutta ja erilaista?
Kyllä meillä jotakin suunnitelmia on, mutta ne on niin kesken vielä, ettei osaa ihan ruveta kommentoimaan niitä vielä. Mutta kyllä jotain kivaa ja hauskaa pyritään keksiä tulevaisuudessa. Silloin matkaan lähdin lapsuusystävä, niin jäi koulu kesken. Piti mun myös mukaan tulla, mut vanhempien käskystä mä kotin rantaan päin. Sun lähtöäsi seurasi, mä päässä laivurin. Me 15-vuotiaita oltiin mun tyyli. Sinä pidit oman pääsi, säädit itse elämääsi. Voi nuorena sen kaiken, mistä turhaan yleksin. Albatrossi, joka lepäämättä liitää. Se sinun sielus on juuri kuka ties. Taivaan sinessä saat vapaana sä kiitää. Lapsuustoverini vanha merimies. Lapsuustoverini vanha merimies. Matkassa näin trion kuoin. Minä tutkin tarkkaan kauniit Honolulun kaislavut. Minä jatkoin lyseossa, sitten kunnan virastossa. Ei kutsumuksen mukaan satui jokaiselle työ. Ja töiden jälkeen yhä useammin iltaisin. Mä tapakassa istuin lasin pohjaan joku. Miksen lähtenyt sun mukaan, mua ymmärrä ei kukaan. Mä elämältä odottanut olin muutakin. Albatrossi, joka lepäämättä liitää. Se sinun sielusi on juuri kuka ties. Taivaan sinessä saat vapaana sä kiitää. Lapsuus toverini vanha merimies. Lapsuus toverini vanha merimies. Sain kuulla, että Tornator jo romotettu on. Mä itse tunsin kokeneeni saman kohtaan. Eipä ollut virkaa itä, tumma puna peitti nepä. Ja rannalla mä yksin istuin nousuun aurinkoon. Kun lähellenin näin, mä naulunokin kaartavan. Niin tiesin, että jotakin nyt vihdoin voi valta. Siinä sielu on sen viime, jonka työt jää puolikkeen. Ja joka kaiken rakentaa taivaan tulemaan. Albatrossi, joka lepäämättä liitää. Se sinun sielusi on juuri kuka ties. Taivaan sinessä saan vapaana mä kiitän. Jos teen työni kuten vanha merimies. Jos teen työni kuten vanha merimies. Jälleen ymmärtämme, ei olla kahdestaan, oli kun soiton kuulee.
kuvio on taikaan mitäkin. Ja tietysti Hurma-orkesteri. Ja siellä myöskin mukana näin iloisia ihmisiä kuin täälläkin. Teille kaikille oikein hauskaa iltaa. Moi moi!
kakat ja perunat.